Moi, mä oon Antti ja tervetuloa uuden AV Muusiasentajakson pariin. Hei, viime jakso Helmeri oli vieraana. Iso kiitos Helmerille. Ihan huikea jakso tuli. Hyvin laitoitte kommenttia siihen jaksoon, että ketä te haluaisitte tänne vieraaksi. Niin mä ajattelin, että jatketaan tätä spesiaalijaksojen putkea ja uutta vierasta tänne tuuttiin. Niin Mika lupasi tulla mun vieraaksi. Se odottelee mua tuolla Finnscooterin myymälässä. Käydään hake kaveri. Okei. Mika lupasi tulla vieraaksi tähän jaksoon. Katsotaan, onko poika löytynyt tänne Finnscooteriin. Pitäisi olla täällä jossain miehen. Hei, siellähän se on. No kattokaa, kuka muu täällä on. Kassu Palen, Mr. Playboy, puppari. Mitä kuuluu, Mika? Eipä tässä. Mitä kuuluu, hyvä. Kassu? Ah, ihan hyvä. Hei, mun piti kuvaa Mikan kanssa jakso. Mutta haluatko sä Kassu tulla messi? No jos mä saan tulla. Saaks Kassu tulla messi? Kyllä se saa tulla messi. Hei, mä en ole ennen kuvannut tällaista tuplaa jaksoa, mutta otetaanko se pieni skava, että kumpikaan saa hienomman skuutin? Kuulostaa hyvältä. Game on. Mä voitin, mulla on hanskat. Jatka voi. Okei, tästä tulee vähän spesiaali jakso, koska me kasvataan 2 skuuttia yhtä aikaa. Ja homman nimi on se, että valitaan aina yksi osa kerrallaan ja molemmat saa valita sen osan. Ja aloitetaan tää homma dekistä. Me ollaan valmiiksi tässä seinällä. Kumpi voitti KPS:ssä? No, hanskat voittaa aina. Kyllä, hanskat voittaa. No, Kassu, valitsi dekki. No, mä oon tässä jo jonkun aikaa chiikaillut. Niin tää Urban Artin Max Peters dekki sopi mun silmää. Ja ei mennä traditionaalisella mustalla, vaan HP. Tällä mennään. Nice. Voi ottaa se. Okei, Mika, sun vuoro. Joo. Mitä sä vastaat? Vastaisku. Mä kelasin ottaa tuon maailman parhaimman dekin mun mielestä. Eli tää Tiltin 6 leveä, 23 pitkä. Maailman paras. Teoria dekki. Hyvä teoria. All right. Tässä on poikien dekit. Aika siisti. Käydä punnaan nää. Isojen poikien. Tämähän on sama. All right. Punnitaan Kassun valitsema dekki. Tää painaa 1,737 grammaa. Okei. Nyt tois Mikan dekin vuoro. Tää on joka suhdessa isompi. Tää on leveämpi, tää on pitempi. Onks tää painavempi? Meikällä on vähän isompi dekki. Tää painaa 1,785 grammaa. Mä en muista paljon sä äsken. Ihan sama. Niin olikin. 1,7 oli sekin. Hyvä paino. Tiltti on aika kevyt dekki itse asiassa. Oliko se noin iso? All right. Meillä on dekki. Tai dekki. 2 dekkiä valittu. Mennään eteenpäin. Kassu aloitti. Nyt on Mika vuoro. Tanko seuraavaksi. Tanko. All right. Tiedät sä jo mitä sä olet? Kyllä mä taidan tietää. Mulla on täällä tämmönen T-tanko. Mä itse tykkään T-tankoista kaikista eniten ja se on T-tanko. Ui, Mika valitsi, mikä tää on? Tilt Rigidi. Kyllä. Alumiininen T-tanko. Rigidi. Joo, mä tykkään vähän kevyemmistä osista kans. Okay. Silti pitää olla kestäviä. Ja tää kaikki tiltiosat on maailman kestävimpiä. Nice. Kassu sun vuoro. Alright. Haasteen tälle. Mitä mua se, heitä veikkaus. Mitä se veikkaus mä ottaisin? Siis jos sä tiedätte Kassu Paleni, niin jos ei sä aja mun tangolla, niin sä aja Y-tangolla. Se on totta. Mua se tanko, mikä tanko toi on, mutta missä Janis? Meikä nappaa tänään? No, lasketaanko tää Y-tangoksi tämmönen rad, batwing, madgar, tiltitanko? Mikä tän nimi on? No samoin esitellen. Sentri. Joo. Tilt, sen. Molemmat otti tiltin tangot. Aika siis. Mulla on parempi. Aika siis. Käydä punnaa vielä. Alumiinitanko. Tää pitäisi olla kevyempi. Katsotaan paljon tää painaa. Tää vaatii keskittymistä. Hei, mä painan sen lisää painaa. Kilo! Mitä? 1 kilo ja 2 grammaa. Miten sä sait sen pysyä noin? Aika kevyys. Alright. Kassun tangon vuoro. Tää tuntuukin heti painavammalta, mutta katsotaan. Ui. Keskity. Kilo
441 grammaa, eli 440 grammaa painavampi terästanko. Miehet ajaa kato painavammassa kuin ei pojat. Hieno tanko. No niin, nyt meillä on dekki ja tanko valmiina. Jatketaan hommaa. Seuraavaksi renkaat ja kassuvuoro. Yes sir. Ja näitäkin mä oon miettinyt jo pitkään. Ei ollut ihan sitä mitä mä halusin, mutta nää on aika lähellä. Ja nää on kyllä aika uniikit. Tämmöset strikerirenkaat. Tämmöset läpinäkyvät. Ne ei kovin hyvin näy, mutta kumminkin. Nää on meikä valinta. Okei, Mika, sun vuoro. Joo, meikä kelas on nää Eaglet, keltaiset. Mika tykkää vähän tikimmästä, niin. Joo, no 30 leveät, 110 korkeat. Rakennat sä tätä sun skuuttia sun outfitin siis perustaa? Joo, tää on mun outfit, tää skuutti. Kyllä. Nice, nice. Hei, punnitaan vielä noin renkaat, koska ne on niin eri kaliberiin. Nähdään. Sitten päälle. Kassu eka, strikeri, 110 millinen. Painaa 223 grammaa. Tosi kevyt. Mika rengas, Eagle, 30 milliä, 115. Tuntuu painavammalta. Katsotaan. Mikan tanko oli kevyempi, mutta renkaat huomattavasti painavampi. 307 grammaa. Isojen poikien renkaat. backfire. Aion pisti takas. All right, renkaat on valittu. Siinä tuli vähän eroavaisuuksia. Mika ajaa leveämmillä, Kassu otti noin standardin 110-24. Mielipiteet saa olla erilaisia. Mutta mennään eteenpäin. Okay. Seuraavaksi forkki ja Mika vuoro. Meikä vuoro. Okay. Joo. Mennään vielä tällä mustakeltaisella teemalla, eli mikäs muukaan kuin Eagle. Mätsää hyvin sun huppariin. Kyllä. Niin, kato. Kato perki. Eli keltainen Eaglen SS-forkki, mihin mahtuu noin 30 millin leveä renkaan. Nice. Se on kun tehty. Kyllä, Kassu sun vuoro. Alright, mäkin tiedän tosiaan. Eli mennään tänään näköjään strikeri alaosalla. Eli renkaat strikeri, otetaan forkkikin strikeri. Eikö se näin mene? Hyvin toimii. Tyylikäs, edullinen strikerin SS-forkki. Kyllä. Let's go. Shine bright like a diamond. No niin, siellä alkaa poikien skuuttiosat jo valmistuu. Aika hyvin näkee ton teeman. Mika lähti hakemaan, no tätä, tätä. Kassu lähti hakemaan tätä, hopea. No, no on kaikki osat hopea. Siis mä en oo paljastanut tätä vielä. Okei, okay, älä paljastakaan. Okei, mä en paljasta. Mun teema, mulla on siis teema tässä. Kassu on teema. Mut hei, mennään eteenpäin. Meillä on forkit, me halutaan sellainen kiinni, niin SS. Ja sun vuoro. Kassu vuoro. Meikäläinen. Kyllä, löytyy tuolta vitriinistä. Siellä on kaikki meidän SCS. Tosiaan, mä en tiedä rupeatteko se hiffaa mun teemaan pikkuhiljaa, mutta meikä ottaa punaisen tiltin. Ja siinäkin on vähän hopeeta, mikä menee täydellisesti meidän tämän päivän teemaan. Kyllä, hei Ström, voit antaa meille punaisen. Moikka. Tosta, yksi kappale. Kiitos. Tilt Classic SCS punaisena. Tyylikäs. Mika vuoro. Joo. Mä en ihan tiedä, että onks toi Tilt SCS kauhean hyvä keltainen toho. Se on enemmän tämmönen kultainen. Niin... Oliko sitä mustaa? Oi oi, suoraan paketin. Kiitos. Meikä ottaa tämmösen. Nyt on aika saman näköistä. Näyttää ihan samat. Kyllä. Olisikohan ne samat? Ne on samat. Tilt Classic SCS. Jos haluat hyvän ja kestävän SCS, niin tässä on poikien valinta. Hyvä valinta. Kummin päin nää meni? Tänne. Näin. Ja näin. No niin. SCS on valittu. Molemmat otti tiltit. Seuraavaksi käsikripit ja se on... Mikä vuoro? Se on meikä. Okei. Okay. Mennään käsikripit. Tulkaa messatoille. Let's go. Tästä löytyy oikealta ja vasemmalta grippiä. Joo. Mä ajattelin joko ottaa mustat tai sitten keltaiset. Tai musta keltaiset. Tai musta keltaiset. Loukki on ojaa siisti. Nää ois kyllähän nätit. Katsotaas vähän mistä päin nää on. Tai olla kiinnosta. Joo, ihan selkeä. Aika matchi kyllä.
All right. Mä voittan mustan tai keltaisen tai musta keltaisen. Kyllä. Hei, Addict kautta Eagle vastaas Mikan huutoon. Moi oikeesti makea, niinku oikeesti. Kyllä. Kassu vuoro. Respect. Okei, no mä en oo kerran tätä miettiä niin paljon, mutta itse asiassa mä unohdin. Tosiaan. Tästä tullaan taas tähän punaiseen, jos te hiffaatte mitä mä meinaan. Näin. Niin. Ode on nykyään pitkiä ja lyhyitä. Niin mä haluun lyhyet. Haluun lyhyet, nimenomaan. Joo. Siis noi taitaa olla pitkät ja mun mielestä näyttää vähän hölmöltä. Varsinkin jos sulla on lyhyt tanko, siis kapea tanko. Niin sitten se näyttää siltä, että sulla ei mitään muuta kuin käsikripit. Okay. Ja mä haluan, että mulla on myös tankoa vähän. Mä ymmärrän, saa olla eri mielipiteet. Mut lyhyet bodit, OG valinta. Kyllä. Todella hyvä. All right. Mennään eteenpäin. Mut punaiseen settiin. Yeah. Osat alkaa olla kohta valmiina, mutta me tarvitaan vielä semmonen hyvää pyörittävää osa, eli headsetti. Kumman vuorossa? Se on Kassu Vale. Kassu, näytä meille. Siis, sähän olet juntti, jos joku, jos sä et valitse tätä, ja minkä sä valitset? Totta kai mä valitsen Finnscooterin headsetin. Se on maailman paras. Sieltähän se tuli. Finnscooter. Nice. Voit antaa kaksi. Kaksi kappaletta, kiitos. Muosen piikki. Tuolta. Kiitos. Cheers. Kippis. Finnscooterin headsetti 5/5. Se on siellä. Nice. Onks meillä enää yksi osa? Yksi osa. Yksi osa, dekkikrippi. Mennään samaa linjaa. Me ei tiedä, mut sun vuoro. Okei. Okay. Vuoro. Alright. Tää näyttäis oleva kahta, mitkä pistää silmää. Tommonen ja tommonen. Nyt on tällä hellakripillä mentävä. Niin, tää on enemmän tämmönen, tässä kysytään Mikan luonnetta. Vähän niinku, oot sä minimalisti. Tää on käytsä salilla. Vai syöt sä muita. Niin. Että minimalisti. Kumma saatat? Mika. Mä otan to. Okei. Okay. Loistava. Sitten mennään meikäläisen valintaan. Mullakin oli kaksi mielessä. Mä pyörittelin vähän tätä ja sit tätä, mutta mennään tällä. Brain Drain. Koska nice. Mä tykkään riimeistä. Hyvät valinnat. Siinä on valinnat. Hellakrippi ja tiltti. Ai ai ai. Hei, meidän osat on valkattu. Seuraavaksi olisi asennuksen vuoro. Lähetäänkö kasu? Lähetään kasu. Let's go. Hei, loistavaa. Mä en tiedä mitä on. Täällä ollaan. Kaksi skuuttia. Täällä on Mikan yksilö. Kelta, musta. Ja Kassun kaksio. Kassun kaksio. Kaksio. Hopee, punainen. Aika siistit skuutit tulee. Saanko mä paljastaa mun teema? Saat. Okei, eli siis tosiaan mun teemahan tänään oli murha. Oho. Alettiin kevyllä aina. Siis tää on tämmönen niinku Kometasin lauta. Tämmönen K18. Niinku hopee eli niinku puukko ja sitten punainen niinku veri. Noi, okay. Sanotaan niinku Halloweenin piikki. Okei, Kassu elää vielä Halloween. Hieno, hyvä teema. Kassu on vähän myöhässä. Hei, teema on kumminkin. Me yritetään rakentaa nämä laudat yhtä aikaa. Tässä katsotaan mitä tässä tulee, mut ruvetaan hommi. Ja Mikalla on tämmönen huoneenlämpöinen banaaniteema. Eli vähän keltainen, mutta se on vähän mustistunut. Kun vähän niinku huoneenlämpö. Hyvä teema. Ruvetaan hommi, laitetaan dekit kiinni. Niin hei, oliks tuo oikeesti jotain ESC tarjota? Voinko mä hakea? Tuo on mullekin. Oho. Tai no, joo, sä voit tuoda, kato. Joo, okay. Let's go, ruvetaan hommi. Hei, kumpi haluu kumma? Mä haluun kyllä tää. Mäkin haluun tää. Tää on niinku se MGB Energy. Niin se on. KPS. Okay. Ilman hanskoja. Okay, ilman hanskoja tällä kertaa. Ei okay. Apui. Reilu peli. Ei oo mitään ässiä hias, ei mitään. Alright. Ois ollut hanskat. Niin, no niin, eli mä hävin. Okei, okay, kiitos Moose. Ruvetaan hommi. Nyt on energia. Smurfi. Bitch. Headsetti, Finnscooterin headsetti. Hei Kassu, mitä Mandemille kuuluu? Ihan hyvä. Alright. Niin kuin huomaat tästä. Oho. Niin tämmöstä. Milloin? Uutta hiittiä. No Mikahan on ollut tänään meidän malli. Tosiaan jos te haluatte nähdä nämä kuvat, kuinka hyvät Mika näyttää, niin menkää vaan Mandem Shoppiin, tsiigaile IGs.
All right. Nice. Ei tässä muuta. Ihan silloin. Milloin tulee myynti? No ne on varmaan myynnissä tällä hetkellä, kun katsot tätä videoa. Okei. Et Black Fridayna droppaa. Niin. Ellei meidän toi tuotantotiimi ois sit super nopea. No nyt oli vähän tiukka headsetti, mut meillä on tämmönen hieno headset-työkalu, millä saa suoraan ajettua headsetti. Ajatko sä kassu gripit? Joo, ja niinku äijä varmaan tietää, mä en oo mikään paras kasaneet lautoja, niin mulla oli vähän ongelmia laittaa käsikripit, vaikka on maailman parhaat työkalut ja kaikki, mut... Kyllä, hyvä tosta tulee. Hyvä tulee. Joo, tästä tulee hyvä. Yes. No niin, hommat etenee. Kassu laittaa takarengasta ja Mikakin laittaa takarengasta. Takarengas gang. Gang gang. Okay, formulat, kumpi on nopeampi? Mä oon done. No, aika nopea. Ei mennyt kauan Mika. Se oli semmonen 0.23 sekkaa. Ja mä en edes saa tätä. Oi, tulee aika siistin näköinen. Ei päässyt finish lineen. Mä autan kassussa, mä laitan täältä forkkiin. Autetaan miestä mäessä. Noin. Oi, kun hyvän näköinen. Niin kuin kassu palan itsekin. Moa se! Yes. Mistä ääni? Siitä kun sä kiristät sitä rengasta. Ah, no niin. Tämmöstä pitäisi olla kaikissa, niinku integroitu koko systeemi. Kyllä, toi on hyvä taka-akseli tuossa sparrollissa. Jopa kassu palenit osaa käyttää. Niin, pitäisi olla niinku kriteeri. Niin pitäisi. Jos ei kassu saa koottua sun lautaan, niin sit se ei ole hyvä. No niin, täällä on etupää valmis. Erittäin hienon näköinen. Joo, te puhuitte noista tekendeistä, niin metsi tykkää tästä tiltistä, koska tässä ei ole sellaisia, niin tämä asennus on todella helppo. Laitat vaan ulti, mutteri, kiristät, se on siinä. Ei tarvitse säätää. Mika ei tykkää säädöistä. Ei tykkää. Tää tuntuu niin vaarallista. Ai sä lähit tähän näin pintahommiin? Mhm. Mä oon ikin tehnyt tällä. Pitäisikö joku muun tehdä? Ei. Tää ei minkään näköistä luottaa muuhun. Ei kyllä ookka. Mä oon! Haluatko Moose pitää sitä rengas paikallaan? Mä pidän rengas paikallaan. Hilis tässä SCS. Täällä laitetaan SCS suoraan. Oho, en mä pidä sit kiinni. No niin, nyt pysy. Todella tyyli. Hei, mitäs Mika sulle kuuluu? Mulle kuuluu ihan hyvää. Kukkuluuruu. Kukkuluuruu. Hei, milloin sun editti tulee? Eikä editti tulee about viikon päästä. Tästä päivästä, eli se on varmaan tullut jo... Kyllä, se on varmaan valmis silloin, kun tämä video julkaistaan, niin linkki löytyy tuosta alhaalta, ja meillä on isoja juttuja Mikasta. Isoja uutisia. Kyllä, kyllä. Haluatko paljastaa? Kerro kansalle. Voiko paljastaa? Saa paljastaa, okay. Panon luvan. Se on tosiaan se Welcome to Finnscooter-pätkä. Ai. Se pitäisi olla nyt valmiina. Siinäkin linkki tuossa noin. Mika Jäävalo, Welcome to Finnscooter Family. Osa perhettä nyt. Kyllä. Oli mukava asioida kanssaan. Oi, tästä tuli huikea jakso. Mut hei, onnea Mika, onnea. Kiitos. Jatketaan me kasailuja. Joo. Mä oon ihan just valmis. Mites kassu sulla menee? Aika vaarallista. Ei hyvältä näyttää. Kassuhan halusi, että Lauran teema on murha ja tää se vetää mattoveitsellä. Pitäisikö näyttää teillekin vähän? Joo, siis tosiaan älkää kokeilko kotona. Please. Dekkigrippi asennus. Tuokaa Finnscooteri. Ottakaa muu se tekee. Joo. Mut hei, hieno tulee tästäkin. Joo. Meillä oli pieni skaba tässä näin, että kumpi kasaa hienomman skuutin. Katsotaan, kun nämä on valmiita ja vähän arvioidaan. Mika laittaa tuolla krippiä. Laittaa kaksi tango. Niin kuin. Katsotaan, meneekö sinne ihan vaan näin. Vai noin. Oi, tää kaksi tuli ilman kolikkotemppua. No niin. Hyvin valmiittaa. Katsotaan vaan, että tango menee suoraan ja kiristää puutit. Joo. Oot terveen matkaan.
Tää on hyvä. Tässä pitää olla vähän semmoista, että se uhkaa ja vaaraa. Mutta eihän tää muuten ole, että se mitään asennossa. No hieno näin. Varmo se nyt tulee puuta. Alright, viimeinen loppu. Kiristys. Kiristys ja kuristus. Hei, sit kun tuutte katsoa tätä mun kompletea, niin älkää ihmetelkö tätä kriptiä. Tää on vaan tämmönen kassupales vesi. Hei, toi näyttää hienolta. Älä tota... Oot sä nähnyt nää? Siis siinä on sun työn jälki. Nimenomaan. Siis tää on mun signature tää takaosa. Että tää niinku kuuluu tähän mun workflowhun. Tää on tämmönen kassupaleen special. Kyllä. Noi, täällä on sulla etupää kireellä. Mites Mikalla menee? Tekkikrippi. Onko muuten valmis? Oh. Täällä on muuten valmis, ihan kohta. Me oltiin nopeampia. Meitä on kaksi. Meitä on kaksi, totta. Mut meillä on kassupaleen. Se on miinus yksi. Eli yksi tilanne. Alright. Ai, tästä tulee hieno. Varo. Ai, sieltä tulee viilto. Kaunis. Mut tosiaan pystyttiin paljastaa tässä. Mika Jäävalo tulee Finnscooterin tiimiin. Huikeeta Mika saada sut. Kyllä, aivan sairasta. Tiimi vaan täyttyy ja paranee. Kyllä. Suuri kunnia. Eikö toi sun welcome editti? Kauan sulla meni kuvassa? Sellaiset 4 vuotta. Aika kova. Siinä on 4 vuotta sitten Mika ajattelin, että mä haluan Finnscooterin joskus. Mä otas kuvaa. Joo, se on. Joo. 4 vuotta? Miten tää on mahdollista? No siis se... Mä oon joka vuosi, aina kun tulee kesä. Joo. Sitten mä oon ollut silleen, että tänä kesänä mä kuvaan pätkä. Joo. Sitten mä saan joku 5 klippiä. Kesä loppuu, sit mä oon silleen, no hei. Sit ens kesän mä oon silleen, okei, okay, tää on se vuosi. Tää on se vuosi, kun mä kuvaan pätkä. Okei. Okay. Nyt tulee joku 5 klippiä. Mut nyt tää on se vuosi. Tää on no nyt hei, se vuosi. Tää oli se vuosi. Mikallahan on klippejä Catsup-eksperimentissä ja muissakin editeissä. Et ei Mika ole ihan turhaa täällä kuvannut. Et Mika on myös jakanut niitä kavereille, koska Mika on niin hyvä jätkä. Tää on muuten totta, koska aika usein mihin se klippi päätyy, niin sitten on välillä taistelu jopa. Niinpä. Mä haluan säästää itselleni, en mä kuvaa sulle mitään ja Mika kuvaa aina muille. Kyllä. Siitä brobsi. Ja jos te kaipaatte Mikan klippejä, niin Instagramistahan Mika löytää. Sieltähän niitä löytää päivittää. Tosta noin näkyy Mikan profiili. Tää on niin kauhean. Ai. Koska pitäisi laittaa tähän tämmönen hangtime-palo. Hei Kassu, vielä Odin baarendit ja sun skuutti vaan. Anna vähän sinne. Tää onkin helpompi laittaa maa. Niin on, mut... Mennään näin. Ei, tää on ekseen laita. Sinne sujahti. Just noin. Niin mä oon siis se voimaus, mitä tässä introssa ollaan puhuttu. Mä oon mies. Mies rakensi täällä siis siitä. Todella siisti. Odotetaan vielä, että Mika saa ton trippisen valmiiksi. Mä en jaksa venäyttää tää. Drop-testi. Oi. Ja vippitesti. Pitää mennä vippit läpi. Skinny pintaremontti ja Mikankin skuutti on valmis. Tästä tuli kans todella siisti. Näytäpä vähän. Se on se. Oi, se on siinä. Let's go. No comments. Mennään tonne. Alright, hei. Tällaiset customit pojat tuli tänne rakentaa. Ihan sairaan siiste. Siellä on punainen hopea. Oikeassa kulmassa 25 kiloa. Murhaskuutti. Murhaskuutti. Kassupale. Ja Mikalle, mikä tää oli? Tää on tämmönen Black and Yellow. Black and Yellow. Wiz Khalifa. Shout out Wiz Khalifa. Haluatko Mika käydä eka tää skuutti läpi? Kerro vielä nämä osat, mitä tähän tulee. Okay. Scooter check. Kyllä. Mulla on täällä tämmöset Addictin keltamustat käsikripit. Okei. Okay. Tiltin rigid, T-tanko mustana, alumiininen. Tilti Classic SCS musta, se on paras SCS. Mulla on täällä Finnscooter headsetti, kuten huomaatte, mulla on 2 hattua päässä. Niin täällä pitää kans olla 2 hattua. Hieno yksityiskohta, tupla hatulla. Joo, sit mennään Mika forkkiin. Style. Sit mennään forkkiin. Siis tuo on kävelevä Mika tos kun... Niin on. Kävelevä, ei se kyllä kävele, mutta... Forkki. Rullaava Mika. Kyllä. Eaglen... Mikäs tää? Radix forkki. Eaglen Radix renkaat. Kyllä, 30 milliset.
115. Yes. Yes. Tiltit Theory 3, dekki 6 leveä, 23 pitkä. Täydellinen. Ja vielä Hellagripin muskeli deckgrip. Mutta nyt kaikki on tätä odottanut. Drop test. All right. 5/5. 4/5. Otetaan tähän samaa. Vippitest. Tee vippis. Wow. 5/5. Ai. Okei, okay, respect. Se on mun eka vippi 2 viikkoa. Okei. Alright, siinä oli Mikan lauta esiteltynä ja nyt on Kassu vuoro. Anna mennä, Kassu. Alright, eli ylhäältä mennään. Mulla on klassikko, Odi softit, punaiset tietty. Sitten löytyy tää Tilti Sentry, ravina. Löytyy Tilti SS klassikko, niin kuin Mika jo sanoi. Ja sama FS ja headsetti paras maailmassa. Nää kaksi on parhaat. Ja sit löytyy Strikerin renkaat. Ja siihen yhdistetty Strikerin forkki, täydellinen kombo. Uuan dekki ja Dry Bread dekkikrippi. Kyllä, Tiltiltä. Ja Kassun vuoro, drop test. Ja tätä jengi on velannut ja mä murhaan Mikan, koska tää on murhaskuutti. Okei, yksi yritys jää. Kato, se on vaan siitä touchista kiinni. 5/5. Odotetaan tähän samaa vippitesti. Meneekö teillä? Peikki. Menee. 5/5. Ja tuli Kassu Viiliellä. No niin. Vielä olisi loppupunnituksen aika. Nämä on aika samankokoisia. Mitä veikkauksia? Kummalla on painava? Mä en oo testannut. Kumpi on parempi asia? Kumpi voittaa? Se kummalla on painavampi vai se kummalla on kevyempi? Saattaa päättää. Mun mielestä painavampi voittaa. Se riippuu ihan ajajasta. Mut teistä? Ei mennä poliittisesti. Niin. Mut okei, okay, te ootte striittiajajia, niin... Se ei tarkoita mitään, se on. Mikään ei tarkoita mitään. Älä edes kattaa tätä. Mä itse tykkään kevyemmästä laudasta. Mut se ei saa olla myöskään liian kevyt, et siinä pitää olla se tasapaino. Joo. Kuulet niin. Ei. No mut hei, me ei päästä tästä yhteisymmärrykseen, punnitaan nää. Katsotaan, paljon me painaa. No niin, loppupunnituksen aika. Aloitetaan tästä Kassun skuutista. Pystytään tähän näin. Mitä veikkaatte? Sanokaa painaa. 4,20. 4,20. Tasan. Sama. Keksitkö itse? Ei. Mitä? No mitä? Me päätetään. Joo, kyllä. Okay, me sanottiin se eri tavalla kuin mä veikkaan 4,3. Ai! No niin. Hajos. Mä olen aika lähellä. Katsotaan. Pitää tehdä pari reikää tuolla lauta. Minulla. Aika hyvin. Okei, okay, se voitti. 4 kiloa. 306 grammaa. Kyllä mä tein. 4,3. Nice. Mika vuoro. Mitä veikkauksia paljon tää painaa? Toi on kevyempi, se on 370. Alle 4 kiloa kuitenkin. Joo, alle 4. Okay, mitä sanoo? Onko se vähän? Se on aika vähän. 4,1. Anteeksi? 4,1. Ja 4,1, okei. Mä otin 3, niin tuli yhtäkkiä. Joo, 4,1. No kun te sanoitte. 4,1. Mitä sanoo Mika? Se on 3,950. 3,950. Skämmä. Ei tää alle 4 kiloa. Tää on kassalle oikeestaan 4,1,1,1,1,1,1. Ei, kyllä se on alle 4. Voi vittu. Tää on niin. Kyllä, joo. Ai, kassalle oikeestaan. Melkein 4,20. Pyöristä tämän. Ai. 4 kiloa 197 grammaa. Ei ollut ihan 4,1,1,1,1. Ei se joku tarra. Voisi tarra 3 kiloa. Hyvä, paina. Nyt on punnitus tehty. Yllättävät tulokset, pakko sanoa kyllä. Puhutaan hetki painosta, koska tää paino 4,3 kiloa ja tää paino 4,2 kiloa, eli 100 grammaa ero. Mutta se tuntuu aivan eri. Mikakin sanoi, eikö niin? Tää on ihan eri. Paljon painavemmalta. Joo. Mutta se on kaikki balanssista. Kyllä, painojakauma. Tää on enemmän takapainoinen tai enemmän etupainoinen. Kyllä. Huikeet skuutit.
Kato, laita skuutti silleen näin. Ei mitään eroa. Ei mä tiedä, mut se pitäis pitää vaan jostain muuta. Joo, Kato, mikä etupaino! Sairas. Aika etupaino nyt kuulee. Onks toi hinta vähän? Okei, rauha. Voiko oteta? Sieltä pulloppas Mika ja Wiili ja Kassu. Ai ai, todella hienot skuutit tuli. Hei, jos sä ostaisit tän Mikan nätin mustakeltaisen kompletin osissa, niin skuutterin verkkokaupasta, niin se maksaisi 669,99 €. Mutta me laitetaan siihen Mika-tarjous nyt, Mikan spesiaalihinta, ja se maksaa 645 €. Mut on nopea, koska näitä on vain yksi kappale. Linkki löytyy tuosta koko maailmassa. Kyllä, Ave Moore suosittelee. Ja sitten tää kassuskuutti. kolina, murha! Kolisee tai murhaskuutti. Tää kassun hopea punainen unelmaskuutti. Jos ostais ton osissa, se maksais 601 €. Mut me laitetaan siihen kassu P maikee. Vaan 600! Me laitetaan siihen kassu P maikee tarjous. Ja se maksaa 575 €. Ja on yhtä nopea kuin tonka, koska noitakin on vaan yksi kappa. Mut nyt pitäisi päättää, kumpi näistä skuuteista on hienompi. Ja siihen me tarvitaan sun apu. Kommentoi tonne alas, kummalla on hienompi skuutti. Mika vai Kassu? Ja katsotaan, kumpi saa enemmän ääniä. Let's go. Laittakaa pojat skuutit tonne hyllylle. Oi oi. Siellä löytyy Mikan mustakeltainen ja Kassun hopea punainen. Voitte tulla ihailemaan niitä tänne Redin myymälään. Tää jakso oli tässä. Kiitos jos jaksoit katsoa loppuun. Paina likeä, arvostetaan suuresti. Me lähdetään pois. Kiitos. Kiitos. Moro. Heippa.